Lämpimästi tervetuloa tähän kansanlähetyksen tuottaman kuulumisia ohjelman äärelle. Tänään olemme saaneet vieraaksi tähän ohjelmaan Uudentien päätoimittaja, raamattukouluttaja Leif Nummelan. Tervetuloa Leif tähän ohjelmaan. Kiitos. Missäs päin Suomea olet tällä hetkellä? Olen Riihimäellä. Eli et aivan eristyksissä, että olet täällä vapaammalla puolella Suomea. Joo. Kerro vähän, että minkälaista noin normaalioloissa sinun työsi päätoimittajana ja raamattukouluttajana on ja minkälaisia muutoksia siihen työnkuvaan on nyt tullut näinä aikoina, joita elämme? No niin kuin kaikkien muidenkin kohdalla lähes, niin aika isoja muutoksia siinä mielessä, että kaikki kokoukset, jotka oli suunniteltu pidettäväksi sekä Suomessa että ulkomailla on peruttu. Ei koota ihmisiä eikä pidetä kokouksia ja opetuksia. Sitten me ei toimituksena, Uudentien toimituksenakaan kokoonnuta tuolla meidän toimitustiloissa, vaan me kaikki tapahtuu näin, niin kuin nyt. Siis kaikki tapahtuu jonkun tämmöisen ohjelman kautta tämmöisessä netissä. Eli tämä on ollut aika mullistava muutos kyllä, että toki voi vielä käydä lenkillä ja tehdä puutarhatöitä ja semmoisia, mutta muuten ei käydä tapaamassa ihmisiä ja ollaan niin kuin kotona, mutta tämä, esimerkiksi tänään on 1, 2, 3, 4 tämmöistä netissä tapahtuvaa palaveria tai toimintaa, jotka vie yhteensä aikaa tuonne 3 asti iltapäivällä, että kyllä tästä niin kuin työpäivä saadaan, mutta kun vähän tekee vielä lisää, mutta että kaikki tapahtuu tälleen kotona, että hyvin erikoinen tilanne. Kansanlähetyksen visio on Raamattu rakkaaksi, evankeliumi kaikille, ja te siellä Uusi tie -lehdessä haluatte myöskin olla tämmöinen kristillinen sanomalehti. Miten nyt tähän kansanlähetyksen toimintaan ja Uudentien toimintaan on vaikuttanut tämä tilanne? No, Uusi tie pystytään tekemään pitkälle niin kuin etätyönä, eli ihmisiä voi haastatella näin, niin kuin sä nyt kysyt multa. Ihmisiä voi tavoitella puhelimitse. Juttuja voi toki kirjoittaa, kun on vain tietokone, ja ne voidaan lähettää, ja lehti sitten voidaan tehdä ja taittaa. Eli siis Uusi tie sinänsä, niin kuin kaikki muutkin tämmöiset tämäntapaiset mediat, niin meitä se tämä ei niin kuin toiminnallisesti estä. Me pystytään tekemään ihan niin kuin tätä työtä näin. Tietysti on ollut pieni opetteleminen näiden kaikkien ohjelmien käytössä ja näin, mutta ei ne vaikeita ole. Että sinänsä tämä ei ole vaikuttanut. Sitten ehkä entisestään painottuu se, että mitä me nyt sitten kirjoitetaan, koska me tiedetään, että nyt ihmisillä on aikaa, kun se lehti tulee heille kotiin, niin heillä on enemmän aikaa nyt siellä kotona katsoa ja lukea sitä, että tavallaan niin kuin median merkityshän tässä sekä paperimedian että tämmöisen netissä tapahtuvan on kasvanut. Meille voidaan pitää jonkinlaisena johdotuksena, että valmistui just tähän aikaan. Juuri pari viikkoa sitten avattiin meidän uudet nettisivut, Uusi tie-lehden uudet nettisivut, niin tämä on siinä mielessä oli aivan oikeaan aikaan tapahtunut. Upeata johdatusta tämmöinen. Suomen historiassa eletään jotenkin aika erityistä aikaa, että oman elämäni aikana ei ainakaan ole näin jotenkin poikkeuksellista tilannetta ollut, että yksi maakunta on eristetty muusta Suomesta ja muuta. Että tämä on hyvin erityistä meille suomalaisille. Mitä ajattelet nyt, kun työssäsi olet paljon Raamatun äärellä, niin mitä koet, että Jumala haluaisi puhua suomalaisille juuri nyt? No mulla on pyörinyt mielessä tässä hyvin vahvasti tämmöinen kohta. Se tulee siitä, kun mä oon tehnyt
pääsiäisnumeroon, Uuden tien pääsiäisnumeroon opetusta siitä, että mitä oikein tapahtui, kun Jeesus kuoli ristillä. Nythän me puhutaan, että ihmiselämässä, että se ja se oli ratkaiseva hetki mun elämässä. Sitten me puhutaan historiallisesti, että on ratkaisevia hetkiä. Ja voisi väittää, että se hetki, jolloin Jeesus kuolee ristillä, on maailmanhistorian ratkaisevin hetki. Ja se, siinä tapahtuu niin paljon, että me emme varmasti koskaan tässä elämässä niin kuin pysty kaikkea sitä ymmärtämään ja avaamaan. Mutta on olemassa esimerkiksi sellainen kirja kuin 50 asiaa, mitä se niin kuin merkitsee, että Jeesus kuoli ristillä. Mä luen yhden kohdan, joka mua on puhutellut tässä viime aikoina. Se on Kolossalaiskirjeen toisessa luvussa. Niin täällä sanotaan näin, että teidät, jotka olitte kuolleet rikoksiinne, hän teki eläväksi yhdessä hänen kanssaan, antaen teille anteeksi kaikki rikokset, ja pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meidän vastustajamme. Sen hän otti pois tieltämme ja naulitsi ristiin. Hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti heidät julkisen häpeän alaiseksi. Hän sai heistä hänen kauttaan riemuvoiton. Älkö siis kukaan teitä tuomitko syömisestä tai juomisesta, älkö myöt mistään juhlan tai uudenkuun tai sapatin johdosta, jotka vain ovat tulevien varjo, mutta ruumis on Kristuksen. Tässä lyhyessä kohdassa on ainakin 5 asiaa, jotka tapahtui silloin, kun Jeesus kuoli. Ensinnäkin tässä sanotaan, että hän teki eläväksi meidät. Siis voi elää ja voi elää. Eli on ihan tavallista elämää ja uskovakin elää sitä ihan tavallista elämää. Mutta sen lisäksi hänellä on se elämä, jonka Jumala on lahjoittanut hänelle Jeesuksen ristin kuoleman perusteella. Kun me uskomme siihen, niin hän lahjoittaa meille ihan uuden elämän. Pyhä Henki muuttaa asumaan meihin ja meistä tulee uusia luomuksia, niin kuin Raamattu sanoo. Ja tätä uutta elämää me eletään nytkin korona-ajassa. Kristitty elää aina yötä päivä 24/7 tätä Jumalan lahjoittamaa uutta elämää. Samalla kun hän toki elää tätä tavallista elämää, että meitä koskee samat rajoitukset ja virus tarttuu samalla tavalla meihin kuin kaikkiin muihin ihmisiin, mutta tässä sanotaan, että hän on tehnyt meidät eläviksi. Tämä on mahtavan hieno asia. Se on yksi asia, mikä tapahtui, kun Jeesus kuoli ristillä. Tämä tuli mahdolliseksi. Sitten toinen asia sanotaan, hän teki eläväksi antaen teille anteeksi kaikki rikokset. Tässä ollaan tietysti nyt ihan asian ytimessä, että kun Jeesus kuoli ristillä, niin hän kuoli semmoisen kuoleman ja kantoi semmoisen rangaistuksen, joka olisi kuulunut minulle, joka olisi kuulunut meille, mutta hän otti sen päälleensä. Hän meni meidän sijaisenamme kuolemaan, jotta me saataisiin anteeksi. Ja tämä anteeksiantamus on ihan totaalinen ja täydellinen, ja sen perusteella meillä on Jumalasuhde tullut kuntoon. Eli Jumala ei ole meidän vihollinen, me ei ole Jumalan vihollisia, me ollaan armahdettuja, sovitettuja. Jeesus jopa kutsuu meitä ystävikseen. Kolmanneksi sanotaan, että hän pyyhki pois sen kirjoituksen säädöksineen, joka oli meidän vastustajamme. Sen hän otti meiltä pois ja naulitsi ristiin. Tämä on kolmas asia jo tässä pienessä tekstissä, että ne syytökset, jotka on meitä vastaan, se 10 käskyn laki ja muut, jotka sanoo, että sun ei pidä valehdella, sun pitää aina kunnioittaa isäsi ja äitiäsi ja niin edespäin, niin me tiedetään, että me ollaan rikottu ne. Me rikotaan ajatuksia, sanoin ja teoin päivittäin, mutta
Nyt tämän syytöksen Jeesus on purkanut. Se on vähän niin kuin Luther sanoo sen aika raflaavasti, että hän sanoo, että kun sieluvihollinen syyttää häntä kaikenlaisista asioista, niin hän sanoo sille sieluvihollinen, että ihan oikein puhut minusta, mutta menepä sanomaan tuo Jeesukselle Kristukselle. Eli tavallaan niin kuin, kun Jeesus on meidän sijainen, niin nyt kun sieluvihollinen syyttää meitä, niin hän on kantanut sen rangaistuksen, hän on tehnyt tyhjäksi sen syytöskirjelmän. Se on ihan sama kuin saisit pankista tiedon, että sulla ei ole tätä velkaa, mikä sulla on enää. Se on pois pyyhitty. Se tämmöistä ei ole. Tai jos olisit tuomittavana jostain, sä saisit vapauttavan päätöksen, että katsotaan syyttömäksi. Ja tämän Jeesus sai aikaan ristillä. Sitten neljänneksi hän riisui aseet hallituksilta ja valloilta. Ja asetti heidät julkisen häpeän alaiseksi. Hän sai heistä hänen kauttaan riemuvoiton. Eli Jeesus voitti pahan vallan ristillä. No nyt voi joku sanoa, että no mutta eikö nytkin ole paha aika? On paha aika, koska me eletään vielä sellaista aikaa, jossa me ei nähdä tätä Jeesuksen voiton täytäntöönpanoa meidän silmien edessä. Semmoinenkin aika tulee tulevaisuudessa. Me tunnustetaan joka sunnuntai Jumalan palveluksessa nytkin, jos ei muuta, niin netin välityksellä, että hän on antanut meille rikokset anteeksi ja hänen on Jumala, jolla on kaikki valta. Hän on voittanut, niin pahan valta on murrettu. Se on murrettu. Me tulemme näkemään tämän voiton. Hän on sieltä tuleva tuomitsemaan eläviä kuolleita, me tunnustamme. Jeesus palaa takaisin ja hän tulee näyttämään, että hän sai voiton. Ja se on ristin ansiota. Ristillä hän voitti pahan vallan. Tämä on merkillinen voitto. Ajattele, että kärsimällä voittaa, että kuolemalla voittaa, että tulemalla ristinaulituksi voittaa. Mutta se on just Jumalan tapa, millä hän teki sen, että hän voitti kaiken pahan vallan alistumalla ja voittamalla, kantamalla rangaistuksen. Ja nyt hän on noussut kuolleista tietysti niin kuin pääsiäisenä nyt juhlimme. Sitten vielä viides asia. Älkää siis kukaan tuomitko teitä syömisestä, juomisesta ja niin edespäin. Jeesuksen kuolema antoi synnit anteeksi, vapautti meidät kaikesta pahasta ja vapautti meidät syytöksistä, lain syytöksistä, kun hän täytti sen meidän puolesta. Hän voitti kaikki pahan vallat ja sai niistä riemuvoiton. Ja tämän kaiken seurauksena meidät on vapautettu ihanaan Jumalan lasten vapauteen. Toisin sanoen meitä ei enää sido, me ei yritä tulla Jumalalle hyväksyttäviksi tai kelvollisiksi kaiken maailman syömisen juomissäännöillä ja juhlilla ja erilaisilla toimenpiteillä, vaan se on lahja. Se on lahja, joka on annettu meille. Jeesuksen ristinkuoleman perusteella meidät on sovitettu Jumalan kanssa. Meidän ei tarvitse kuin tyhjin käsin uskoa se. Ei tarvitse olla yhtään hyvää tekoa, ei minkäänlaista omaa ansiota. Me saadaan tänäänkin tulla just sellaisena kuin ollaan ja sanoa kiitos Jeesus, että sinä kannoit kaikki mun synnit. Sinä korjasit mun Jumalasuhteen ja nyt Jumala rakastavana isänä hänen ja minun välillä ei ole mitään syntiä enää, koska Jeesus on poistanut ne kaikki mun synnit, jotka erotti mut Jumalasta. Eli meillä on tämmöinen ihana vapaus. Niin ajatte muutamassa jakeessa viisi asiaa, mitkä Jeesuksen työ sai aikaan. Niin kuin totesin, niitä olisi kymmenkertainen määrä, 50 asiaa, mitä Jeesus sai aikaan tuolla ristin kuolemalla. Mutta nyt kun on pääsiäinen, niin tietysti toinen suunnaton tosiasia on se, että Jeesus nousi kuolleista. Mutta yksi on myöskin tämä, että hän kuoli meidän puolesta. Sitä me muistamme pääsiäisenä. Ja se on valtava vapauden sanoma tähän aikaan. Nyt kun kuulee sanottavan, että meillä on toivo tämmöisenä synkkänä aikana, niin mä aina mielessäni kysyn, voisitko kertoa, mikä se toivo on?
niin se toivo on se, että me olemme saaneet uskoa tämän Jeesuksen täytetyn työn ja sen perusteella paha on voitettu ja se tullaan kerran näkemään. Se toivo on se, että Jeesus itse palaa. Se toivo on se, että me on saatu kaikki synnit armosta lahjaksi anteeksi. Tämä toivo on konkreettinen, sen nimi on Jeesus. Kiitos Leif Nummela näistä todella rohkaisevista sanoista. Tämän jälkeen osaamme kaikki vastata, että mihin tämä toivomme perustuu tässä synkkinä korona-aikoina. Leif Nummela, teillä on Uudessa Tiessä upea sanoma vietävänä ja samoin raamattukouluttajana. Kerro muutamia hankkeita, joissa olet mukana, tai muutamia suunnitelmia, joiden kautta Uusi Tie ja kansanlähetyksen raamatun koulutustyö entistä vahvemmin haluaisi viedä tämän toivon ja ilon sanoman kaikille ihmisille. Yksi on se, että me olemme tekemässä taas kerran, me tehdään kerran tai kaksi kertaa vuodessa tämmöinen Uusi Tie-lehden erikoisnumero Ilon aika. Nyt on vähän, joku sanoi, että vähän kyseenalaista puhua ilon ajasta juuri tässä ajassa, mutta se on sen lehden nimi ollut vuosia ja sitä on satoina tuhansina kappaleina levitetty ympäri Suomea kaikkina näinä vuosina. Ja nyt me tehdään taas uutta numeroa, jossa ihmiset kertoo siitä, miten on löytänyt Jeesuksen, mitä hän heille merkitsee ja todistaa uskostaan. Ja tämä on yksi tämmöinen projekti, mikä meillä on, anteeksi, niin tämmöinen Ilonaika-lehti, joka me tehdään. Sitten toinen asia on se, että nyt kun näitä sanoin tässä alussa, tämän hetken alussa, että on peruttu kaikki kokoukset, joissa olisi enemmän ihmisiä, niin tämän jälkeen, jos tästä päästään läpi ja Jumalan armosta saadaan jatkaa, kukaanhan meistä ei tiedä sitä, mutta jos saa jatkaa, niin sitten on jo suunnitteilla syksyyn monia tapahtumia ja monia tilaisuuksia Suomessa ja jopa ulkomailla, jossa pidetään näitä asioita esille. Sitten jos kehtaan, niin voin mainita myös sen, että oma kirjani, joka on ollut pitkään loppuun myyty, Raamatun punainen lanka, sen taitaa olla viides painos on nyt suomen kielellä jälleen ilmestynyt ja saatavissa, että kaikkea tämmöistä ollaan tekemässä tällä hetkellä. Hienoa. Kiitos. Vinkkaa vielä meille, että miten tuon Ilonaika-lehden voisi saada omiin käsiinsä ja kenties naapurille jaettavaksi ja miten myöskin tätä punaista lankaa, nyt kun ei voi tulla ostoksille kirjakauppaan, niin miten se voisi saada itselleen? Molemmat voi saada tilaamalla ne Uusi Tie-lehdestä, eli lehdessä on se osoite, mistä sen voi tilata tai jopa googlaamalla käymällä meidän kotisivuilla, niin on helposti saatavissa meidän kaikkien yhteystiedot ja niiden perusteella. Siellä on myöskin tieto, mistä voi tilata lehden ja tilata ilon aikaa sitten, kun se on valmis. Kiva. Kenties meillä on nyt enemmän aikaa olla myös kirjallisuuden ja lehtien äärellä tänä aikana. Kiitos näistä vinkkeistä, Leif Nummela. Ja nyt kysyisin sinulta muutaman rukousaiheen. Onko joku ihmisryhmä tai joku asia, jonka puolesta toivot erityisesti, että rukoilisimme? No, kaksi asiaa on noussut viime aikoina mieleen. Katsoin sellaisen hyvin vakavan ja suorastaan ravistuttavan dokumentin, jonka australialaiset on tehnyt koronaviruksen niin kuin alkulähteistä sieltä Wuhanista ja miten kaikki alkoi ja miten se eteni. Siellä on autenttista kuvamateriaalia. Se löytyy netistä. Se tuli kahdella eri kanavalla televisiosta eilen. Se on järisyttävä, mutta suosittelen katsomaan, jos haluaa tietää todellakin totuuden tästä, että miten tämä kaikki alkoi ja miten kaikki olisi voitu välttää, ellei olisi olemassa diktatuuria, joka peitti nämä jäljet Kiinassa alun perin ja tämän tapahtuman. Ja sitten kuinka paljon siellä on ihmisiä kuollut. Ja yksi, mikä mua on puhutellut ja esitän sen rukousaiheena, on se, että niin valtavan moni ihminen
tässä on aivan valtava dramatiikkaa ja tragediaa, että moni joutuu kuolemaan yksin. Mm. Että ne viimeiset hetket, jolloin toivoisi, että ehkä oma mies, oma vaimo tulisi siihen sängyn vierelle ja, tai lapset tai joku, niin sitä ei kerta kaikkiaan voi nyt tehdä tartuntavaaran takia, niin aika moni joutuu ihan yksin. Nyt jos italialaispappi, kun siellä on tietysti kuollut niin paljon ihmisiä, niin sanoi, että tämä on niin traagista, kun he tarvitsisivat lohduttajaa ja he kuolee aivan yksin eristyksissä. Näitä ihmisiä minusta pitäisi nyt muistaa. Ja sitten ihan toisenlainen rukous aiheutti tietysti rukoilla, että löydettäisiin lääke tähän ja oikeat toimintatavat, millä tämä virus ei vain madalleta ja pysäytetä sitä käyrää, vaan voitetaan. Joo, kiitos näistä rukousaiheista. Rukoillaan saman tien. Rakas Jeesus, kiitos, että olet luvannut kuulla rukouksemme ja kiitos, että saamme jakaa nämä Leif Nummelan sydämellä olevat rukousaiheet sinun hoidettaviksesi. Herra, sä näet sen, miten me ihmisinä, tämä ihmiskunta, joka on läpensä synnin vaikutusten alla ja sairastunut ja pahaa tekevä ihmiskunta, niin miten tavallaan omien virheidemme kautta olemme joutuneet myös tämmöisen suuren haasteen, tämmöisen sairauden, virussairauden eteen. Herra, rukoillaan, että eri maissa voitaisiin nyt herätä tekemään oikeita toimenpiteitä niin, että tämmöinen pahan peittely ja virheiden peittely voisi vähentyä ja että avoimesti yhdessä ihmiskuntana etsittäisi lääkettä ja parannuskeinoa näihin tämmöisiin ajallisiin ongelmiimme, joita aiheutamme itse itsellemme. Rukoilemme, että joku lääke tai parannuskeino, lievittävä hoitomuoto voisi löytyä tähän. Herra, siunaa niitä tutkijoita, jotka kenties oman terveydensäkin uhalla lääkärit ja tutkijat etsivät hoitokeinoja, voisivat löytää semmoisia, joka voi säästää ihmishenkiä, semmoisia keinoja, semmoisia hoitomuotoja, jotka vois säästää ihmishenkiä. Ja Herra, kannamme myöskin eteesi nämä yksin kuolevat, jotka eivät tartuntavaaran takia saa rakkaita ja läheisiä siihen kuolivuoteelle. Herra, yksinäisyys on kamala, ja jos ei ole tietoa, Herra, sinusta, jos ei ole evankeliumin sanaa sydämessä, niin se kuolema yksin on pelottava. On kauhea joutua elävän Jumalan käsiin, jos ei elävää Jumalaa tunne. Herra, rukoilemme, että kristityt ja kristilliset kirkot vois löytää konsteja ja keinoja olla näiden lähiomaisten sijasta esimerkiksi netin välityksellä tai jotenkin tämmöisten rohkaisevien ohjelmien kautta lohduttamassa näitä yksin kuolevia niin, että kenenkään ei tarvitsisi kokea kuolevansa yksin, vaan että vähintäänkin Jeesus, sinä voisit olla siinä kuolivuoteella ja tarttumassa tätä kuolevaa kädestä. Herra, pyydetään, että vähennät näitä yksin kuolemisia. Tuussa sinne kuolevien luokse ja vakuuta rakkaudellasi ja anteeksiannollasi ja iankaikkisella elämällä, joka on sinussa. Ja siunaavaa hoitohenkilökuntaa ja kaikkia, jotka ponnistelevat nyt. Ja Herra, siunaa myös niitä, joilla on muunlaisia huolia tämän tilanteen takia. On työn menettämisen pelkoa ja taloudellista haastetta. Herra, siunaa kaikkien asioidemme keskellä meitä ja anna tämän kaiken kääntää meidän sydämiämme sinun puoleesi. Jeesus, jää siunaamaan Leif Nummelan työtä ja siunaa Uudentien työtä. Auta, että tämä Ilonaika-lehti voisi olla iloksi monelle ja et sen kautta myös moni voisi jotenkin vastaanottaa evankeliumin ja hyvän sanoman. Anna meille kristityille rohkeutta tänäkin aikana rakastaa lähimmäisiämme, niitä ihmisiä, joita olet meidän lähellemme antanut. Herra, kiitos, että on mahdollisuuksia esimerkiksi puhelimella lähestyä toista ja kysyä, mitä kuuluu. Jää siunaamaan kansanlähetyksen työtä ja kaikkien kirkkojen ja hengellisten järjestöjen työtä. Jeesuksen nimessä tätä pyydetään. Aamen. Kiitos, päätoimittaja
raamattukouluttaja Leif Nummela, että olet ollut tässä ohjelmassa. Ja kiitos kaikesta hyvästä sanasta, mitä eri tavoin työsi kautta jaat Suomeen ja käännettyjen kirjojen kautta myös muualle maailmaan. Kiitos ja siunausta sinulle. Ja tässä vaiheessa tämän ohjelman... Kiitos. Kiitos Leivi. Ja tässä vaiheessa tämän ohjelman katsojille haluan muutaman asian jättää infona. Elikkä olemme parhaillaan kansanlähetyksen YouTube-kanavalla. Ja jos et ole vielä tilannut tätä kanavaa, niin paina sitä tilaa-painiketta, niin saat nämä meidän ohjelmat. Ja kellokuvakkeesta saat myöskin ilmoitukset päälle. Jos tykkäsit tästä ohjelmasta, käy peukuttamassa. Ja myöskin voit kommentoida, siellä on kommenttikenttä tämän ohjelman alapuolella. Ja voi jättää nyt päätoimittaja, raamattukouluttaja Leif Nummelalle terveisiä, jos huomaamme Leifin kanssa, että olet käynyt ja kysymässä jotakin tai kommentoimassa, niin mielellään vastaamme sinulle myöskin. Kansanlähetyksen YouTube-kanavalla tuotetaan erilaisia ohjelmia näinä aikoina enemmän kuin aiemmin. Ja Jumalan palvelukset lähetetään joka sunnuntai kello 13 täältä kansanlähetyksen lähetyskeskuksesta Ryttylästä. Nyt kun ei ole mahdollista mennä mihinkään kirkkoon tai seurakuntakeskukseen kokoontumiseen, niin kannattaa liittyä tähän suureen netti-Jumalan palvelukseen, kokemaan seurakunnan yhteyttä, veisaamaan yhdessä ja kuulemaan raamattuopetusta. Kansanlähetyksellä on myöskin junioreille ja nuorille ohjelmaa Instagram-tilillämme. Siellä on Nuorten maailman Instagram. Sinne kannattaa johdattaa nuoret ja juniorit. Jos ajattelet, että tämän ohjelman katsominen voisi tehdä hyvää jollekin ystävällesi tai työtoverillesi tai tutullesi, niin linkitä tämä ja jaa sosiaalisen median kanavilla tämä ohjelma. Ja työmme tarvitsee myös tänä aikana taloudellista tukea, jotta voimme olla mukana tekemässä Raamattua rakkaaksi ja viemässä evankeliumia kaikille. Tarvitsemme taloudellista tukea. Raamattukouluttaja Leif Nummelan työtä voi tukea ja meillä on myös paljon muita eri työmuodoissa työskenteleviä. Kansanlähetyspiireissä tarvitaan taloudellista tukea. Lähetystyömme tarvitsee tukea. Voit valita osoitteessa kansanlähetys.fi, mille työmuodolle me haluat lahjoittaa. Ja olemme todella kiitollisia kaikesta tuesta. Kiitos myös teille, jotka olette jo uskollisesti kaiken aikaa tukemassa työtämme. Kiitos myös, että rukoilet päätoimittaja Leif Nummelan ja kaiken työmme puolesta. Toivotan sinulle oikein siunattua tätä pääsiäisen aikaa ja Jumalan hyvää läsnäoloa elämääsi.